Okei, moi tyypit. Tänään mun paras ystävä kautta sellainen ehkä pieni ihastus. Niin täällä pelaa tänään Akseli. Hello. Poppy Playtimea. Niin. Laitetaanpa vähän lähemmäs tätä tälleen. Miksi ei nyt vedä? No heppa. Hyvä poika. Mahdollisimman nopea. Ehkä jätetään tää tylsä kohta vähän sille ja laitetaan sitten Joo. seuraavaksi sellainen toinen kohta. Okei, nyt tässä on tää kohta. Subject is stable. Designated 1322. Clear neural abnormalities were detected in the treatment. Kyllä puukat vaan niin. Sada. From the Holmesy home just before. What are you doing out of bed? How did you get in here? Opeta, toi on rasittava. Jos mä halutaan tubetukseen, tätä ei oteta sitä mukaan. Laitetaanpa kameraa vähän tälle lähemmäs. No. Annetaanpa vielä polvista tälle nojaa. No niin, nyt tää näkyy hyvin. Oota. Kuvataanpa näin päin. Nemo, ei nyt hengitetä noin paljon. No nyt näkyy hyvin. Mitä? Miksi se nyt vasta otti vaan? Onko se piti ottaa aivan sitten? Joo,